tää toi ensimmäinen. Ja vittu kun nää ajaa aina niin huonosti, että kun tää liikahtaa, kun päästään jarrulta, niin tää auto... Helvetti soi. Puoli minuuttia! Valmistaudu yhteiseen... kokemukseen. Niin. Aika experience-kokemus. 20 sekuntia. Enää 15. Mulla on kauhea kakkahet. Se on voivoa. No niin, koitan nyt ottaa kierroksia jo. 5, 4, 3, 2, 1. Nyt! Oikeeseen lähtee! Onneksi ei vittu vielä, mutta ei jumalauta, kun se on...